Hei, olen Alex. Olen lapsesta asti ollut hyvin kiinnostunut eri kielistä ja kulttuureista. Sen lisäksi olen ollut vaihdossa, työskennellyt ulkomailla eri maissa ja ne oli hyvin tämmöisiä opettavaisia, avartavia kokemuksia. Ja olenkin halunnut tarjota oivaltamisen, oppimisen mahdollisuuksia myös muille, joten kävin myös opettajan opinnot ja olenkin opettanut eri-ikäisiä erilaisia oppijoita. Ja kaiken kaikkiaan tämmöinen halu ja taito toimia ihmisten kanssa niin on yksi mun vahvuuksista. Ja siihen liittyy myös kyky olla vuorovaikutuksessa, sujuvasti tehdä yhteistyötä eri tahojen erilaisten ihmisten kanssa. Ja myös viestiä sekä suullisesti ja kirjallisesti tämmöisellä ymmärrettävällä, kiinnostavalla tavalla ja tarvittaessa myös sitten räätälöidä sisältöjä eri yleisöjen mukaan. Tämä näkyy esimerkiksi asiakaspalvelu- ja yleisötyössä, mistä minulla on pitkä kokemus. Tämmöisenä taitona tarjota asiantuntevaa asiakaspalvelua. Ja tykkään myös koordinoida, organisoida, kehittää asioita. Olen esimerkiksi toiminut projekti- ja opetuskoordinaattorina Tampereen yliopistolla ja osana tätä työtä kehitin ja suunnittelin tämmöisen koko kampuksen laajuisen englanninkielisen tiedepäivän. Musiikki on aina ollut olennainen osa mun elämää. Olen soittanut erilaisia instrumentteja, viimeisempänä tämmöisiä afrikkalaisia djembe-rumpuja ja lisäksi olen laulanut erilaisissa kuoroissa sekä täällä Suomessa että myös ulkomailla. Ja tämä halu ja taito kehittää osaamista näkyy myös mun IT-taidoissa. Mulla on monipuoliset IT-taidot ja olen kehittänyt niitä edelleen vapaa-ajalla erilaisilla kursseilla. Mulla on esimerkiksi omat nettisivut osoitteessa kiviranta.online. Ja kaiken kaikkiaan mulla on paljon tämmöistä vahvaa, monipuolista, hyvin ihmisläheistä kokemusta ja osaamista ja myös taitoja ja halua kehittää niitä edelleen. Ja olenkin hyvin innostunut näkemään, mihin tämä kaikki voikaan mua jatkossa johdattaa.